että valtakunnansyyttäjä ja suojelupoliisi ovat olleet eri linjoilla terrorismirikoksista. Raija Toivinen, ei ehkä voi sanoa, että olet ottanut yhteen suojelupoliisin kanssa, mutta olette olleet julkisestikin eri mieltä. Kyllä me olemme avoimesti myöskin itse yhdessä suojelupoliisin kanssa olemme keskustelleet näistä paljon ja omalta puolelta olen joutunut korostamaan sitä, että jos vaan hitusenkin enemmän saadaan näyttöä, niin ihan varmasti heti käynnistyy esitutkinta. Erimielisyydessä on ollut kyse siitä, että valtakunnansyyttäjän mielestä supo ei ole tarjonnut riittävästi näyttöä, jotta terrorismirikoksista olisi voinut aloittaa esitutkintoja. Viime vuosina sellaisia ei ole aloitettu lainkaan. No suojelupoliisi ja minä valtakunnansyyttäjä, eli me tarkastelemme terrorismiin liittyviä kysymyksiä hieman eri näkökulmista, vaikka olemme sillä tavalla samassa veneessä, että toki haluamme, että myös terrorismirikokset ensinnäkin paljastuvat ja niille sitä asianmukaisesti viedään eteenpäin prosessissa, että suojelupoliisin tehtävänä on nimenomaan paljastaa näitä epäilyjä terrorismirikoksia. Ja minun tehtäväni on ollut arvioida sitten, että täyttääkö ne tapaukset, jotka suojelupoliisi on tuonut esille terrorismirikoksen tunnusmerkistön. Ja siinä meillä on ollut vähän eri näkemystä, että milloin siinä on ollut niin paljon näyttöä, että voidaan aloittaa esitutkinta. En ole saanut riittävästi selvitystä siitä, että on syytä epäillä terrorismirikoksesta. Ja tässä meillä on sitten saattanut olla näkemyseroja, mutta tässä terrorismilainsäädännössähän on se tilanne, että se terroristinen tarkoitus pitää saada ehdottomasti siinä näytettyä. Ja se on aika vaikea hankkia näyttöä siihen terroristiseen tarkoitukseen. Ja se on ollut se kulmakivi, jossa näkemykset ovat olleet hieman erilaiset. Esimerkiksi Tanskassa on nostettu paljon enemmän syytteitä terrorismirikoksista. Suomessa ainakin kokoomus on vaatinut Tanskan mallia terrorismilakeihin. Kokoomus on vaatinut muun muassa Suomesta sotatoimialueelle matkustamisen kriminalisointia, toki poikkeuksena esimerkiksi toimittajat ja kansainvälisten järjestöjen edustajat. Suomen terroristilainsäädäntö on Toiviaisen mukaan ajan tasalla. Hänestä se on kattavaa myös vertailussa muihin Pohjoismaihin. Näkisin, että meidän lainsäädäntö on ihan asianmukainen ja kansainvälisiä velvoitteita mekin noudattava luonnollisesti, niin itse en kyllä osaa vaatia tähän enempää ja muistutan vaan siitä, että esimerkiksi perustuslakivaliokunta on niin kuin erityisesti kiinnittänyt huomiota siitä, että rikosoikeuden pitää olla selkeää ja tunnusmerkistö täytyy riittävän täsmällisesti kyetä kuvaamaan siinä, jotta tämä laillisuusperiaate olisi asianmukainen. Niin se on vaan nyt kiinni siitä, että pitäisi kyetä saamaan vielä parempaa näyttöä mahdollisesti jostain suunnitelmasta, terroristisessa tarkoituksessa tehdystä suunnitelmasta. Että itse en ole kyllä nähnyt, että tähän lainsäädäntöön tarvitsisi tämän isompia remontteja. Se on aika hyvällä mallilla meillä ihan kattavasti.